Oikein hyvää huomenta ja hyvää maanantaita. Tällä viikolla mä päästän teidät seuraamaan pelkän yksittäisen päivän sijasta mun kokonaista viikkoa. Koska te olette toivonut ihan hirveästi My Day-videoita, niin mä ajattelin tuoda tähän sellaisen pienen twistin kuvaamalla ekaa kertaa kokonaisen viikon. Ja tänään on tosiaan maanantai ja mulla on luvassa kohta englannin etätunti. Ja mä joudun siltä lähtemään vähän aikaisemmin, koska mun pitää lähteä tonne naapurikaupunkiin bussilla. Mulla on siellä neuropsykologin käynti, niin pääsee hetkeksi pois täältä kotoa tonne naapuriin käymään. Ihan kiva. Toi on menossa roskikseen. Tää oli mun ensimmäinen käynti tuolla neuropsykologilla ja se oli tosi mukava tyyppi. Mut mulla jatkuu käynnit siellä vasta syksyllä, kun siinä on nyt niin pitkät jonot, että oli vasta sellainen haastattelukäynti. Ja mä en hirveästi nyt vielä halua silleen puhua näistä asioista, mitä mä käyn siellä, koska tää on niin alussa vasta, mutta ehkä joskus tulevaisuudessa tuun puhumaan näistä, mitä niin kun mulla nyt tutkitaan asioita tuolla, niin ehkä joskus tulevaisuudessa tuun puhumaan niistä. Sitten psykologikäynnin jälkeen mulla ei ollut fiilistä tulla niin suoraan kotiin, joten mä jäin vähän satamaan istuskelemaan ja fiilistelemään. Oli ihan kiva olla pitkästä aikaa ihmisten ilmoilla, kun on ollut niin monta kuukautta nyt lähinnä vaan kotona. Niin siellä sitten hetken hengailin, mutta sitten mulla alkoi tulee noita alavatsakramppeja. Niin lähdin aika äkkiä kuitenkin sitten bussille ja tulin kotiin, että saan särkylääkkeen ja lämpötyynyn tohon ja kissan kainaloon ja näin. Loppupäivän edes varmaan vähän rauhallisemmin. Ihanaa tiistaita ja hyvää maailman IPD-päivää. Tänään on siis 19.5., milloin vietetään joka vuosi tällaista maailman IPD-päivää. Eli levitetään tietoisuutta tällaisesta tulehduksellisista suolistosairauksista eli IPDstä. Ja tämä päivä on tärkeä mulle siinä mielessä, että mulla siis itselläkin on tällainen IPD-sairaus. Mä sairastuin vuonna 2016 krooniseen paksuolentulehdukseen ja aika monta vuotta meni sitten sen kanssa kamppaillessa ennen kuin mä oon päässyt nyt reilu vuosi sitten tähän pisteeseen, että se on remissiossa eli ei siis oireile ollenkaan. Mutta se voi ihan milloin tahansa aloittaa sen uudelleen, koska tämä on krooninen sairaus, siitä ei voi parantua. Sen voi vaan saada remissioon lääkkeellä tai näin. Eli tää on mulle sen takia tosi tärkeä päivä, koska tää koskettaa mun niin läheltä. Ja tätä sairastaa tosi moni muukin kuin vaan minä. Tää on yksi meidän kansantaudesta nykyään. Niin ehdottomasti, jos et tiedä mikä on IPD, niin kannattaa tutustua siihen, koska tää on niin yleinen sairaus meillä nykyään. Mutta ei siitä sen enempää. Aletaan päivän puuhin pikkuhiljaa. Mulla on reilun tunnin päästä biologian tunti. Kävin viemässä myyntihepan postiin ja hain siinä samalla mun Ikean tilauksen. Kohta näette mitä siellä on. Täältä tosiaan löytyy siis hylly mun vessaan. Mulla on ollut mun vessassa siitä lähtien, kun mä olin 2 vuotta sitten muutin tänne sellainen tosi ruma rullakko ja mä oon etsinyt sinne hyllyä, mutta ei ole tullut sopivaa vastaan, mutta nyt löytyy Ikeasta tällainen. Niin pistetään tämä kasaan.
Jäipä hyvä fiilis tosta lihaskuntatreenin jälkeen. Mä tulin just suihkustakin. Mä oon saanut nyt keväällä tosi hyvin itteeni niskasta kiinni treenaamisen suhteen. Mä oon alkanut just tekemään kotona lihaskuntatreenejä. Sit mä oon alkanut pyöräilemään parin vuoden tauon jälkeen ja käyn välillä lenkkeilemässäkin. Ja sit mä tietysti treenaan keppihevosilla, mut keppihevoset on mun sellainen niinku tavallaan mun sellainen päälaji, että kaikki mitä mä niinku teen siinä sivussa on sellaista oheisliikuntaa nimenomaan niinku keppareita varten. Ja mä huomaan taas sen selkeän eron, että nyt kun mä oon taas alkanut tekemään kaikkea muutakin liikuntaa kuin pelkkää satunnaista ratsastamista keppihevosilla, kun talvella mä en jaksanut kuunnella sitä ratsastusta, koska mulla ei niinku ollut sellaista pohjakuntoa siihen. Mut nyt kun mä oon taas alkanut jaksaa tehdä enemmän näitä kaikkea muitakin niinku liikkumaan muutenkin, niin mä jaksan paljon paremmin sitten ratsastaa ja mun löytyy sitä voimaa ja lihasta, mitä kouluratsastus vaatii. Niin sen takia mä oon tosi ylpeä nyt itsestäni, että mä oon jaksanut taas alkaa liikkumaan enemmän. Hyvää keskiviikkoa, ollaan keskellä viikkoa. Tänään mä oon lähinnä vaan tuskaillut kouluhommien kanssa, koska mä oon hienosti taas jättänyt pari palautettavaa tehtävää ihan viime tippaan. Hyvä minä. Sitten mä kävin aamulla lenkillä kuuntelemassa Filppa-podcastin tän kauden vikan jakson. Mut muuta mä en sit oikeastaan olekaan tehnyt. Tänään on vähän sellainen päivä, että ei oikein huvita, ei jaksa. Niin sitten ei tarvii jaksaa, kun ei ole pakko jaksaa. Yritin käydä ottamassa Leasta ja Orionista kuvia. Päädyin ottamaan kyllä vaan Leasta, koska ei vaan oikein inspannut. Yksin on niin hankala ottaa kuvia, kun mä en haluaisi pelkkiä sellaisia pääkuvia hevosista. Ne on mun mielestä tosi tylsiä, niin mä haluaisin jotain erilaisempia, mutta se on yksin niin hankalaa, kun ei ole kuvausapua. Niin ärsyttää hirveästi. Mä haluaisin instaan uusia kuvia, mutta niin. Mutta mä ajattelin nyt ottaa tästä tämän blasterin ja lähteä sen kanssa kentälle vähän koulutreenaamaan, kun tuolla on tosi kiva keli, niin se inspaa tosi paljon nyt. Pyöräilin tosiaan tänne vähän syrjempään treenaamaan, kun tää saa olla yleensä paremmin rauhassa kuin tuolla keskustassa päin. Niin pystyn nyt keskittymään paremmin treenaamiseen, kun saa olla rauhassa.
Ja mulla kävi sellainen pieni muka kotoa lähtiessä, että mä en tarkistanut kameran akkujen tilannetta. Niin mä huomasin kesken treenin, kun on akku loppu, että myös mun vara-akku on ihan lopussa. Niin materiaali jäi silleen sit vähän pintapuoliseksi, mut treenasin siis vähän pasassa ja piaffeja ja sit myös laukkapiruetteja. Ne on molemmat mulle aika helppoja, mut kyllä mä huomasin, että tekisi hyvää päästä valmentajan silmien alle, mitä noita videoita kattelin. Ja loppuun mä otin kans vähän lisättyä ravia, mistä on jostain syystä tullut mulle tosi vaikeeta. Mut sain sit kuitenkin lopulta ihan sellaisia siedettäviäkin pätkiä. Et kaiken kaikkiaan jäi ihan hyvä mieli tosta treenistä ja hikikin tuli, kun piti siihen päälle sit pyöräillä sinne kentälle ja takaisin. Hyvää päivää. Ilta. Mä oon vaan rakentanut skyscraperin. Mulla on 3 pikäkseen. Vois nimetä nää. Mun pikäksen nimi on Right Hand Man ja sitten Silktatsi on Silky Boy. Ihanaa, että on perjantai. Vaikka eilen oli vapaapäivä, niin olen silti ihan iloinen, että tulee viikonloppukin. Koska mä olisin ihan valmis jo kesälomalle. Se onneksi alkaa ensi viikolla. Mulla on tässä nyt enkunkoja alkamassa ja kello ei olisi 8. Mä haluaisin vaan takaisin nukkumaan. Reipas ollut kello vielä 12 ja mä oon siivonnut koko kämpän täällä. Mä yleensä tykkään just tälleen perjantaisin siivota sille ihan huolella. Et sit on kiva, kun on viikonloppuna siisti kämppä, niin se on nyt hoidettu sitten. Mut mä en oikein tiedä mitä muuta mä tekisin tänään. Ei oikein mitään suunnitelmia. Eikä mitään, et huvittaisi tehdä jotain tiettyä. Joo. Hyvää lauantaita piti vaan toivottaa. Mä olin eilen ihan hirveän väsynyt ja mä menin nukkumaan ennen 9. Ja nyt kello on jo 12:30 päivällä ja mä en ole vieläkään noussut, vaikka mä heräsin jo kyllä 9. Niin tänään on sellainen ansaittu vapaa päivä varmaan sitten.
Hyvää sunnuntaita samalta My Weekin viimeistä päivää. Mä en ole tänään taaskaan tehnyt yhtään mitään. Mä nukuin tosi pitkään ja sen jälkeen mä oon lähinnä vaan lojunut tässä koneella. Mä yritän tällä hetkellä kokeilen tehdä uutta versiota mun vanhasta videosta, koska se oli mun mielestä ihan kiva video, mutta mä olisin voinut tehdä sit paljon paremmankin, niin mä kokeilen, että onnistuisiko se nyt parin vuoden jälkeen. Mutta nyt mä itse asiassa ajattelin pitää pienen tauon tästä editoinnista ja vetää lyhyen kotitreenin, se sama minkä mä vedin, olikohan tiistaina, en muista. Että tulee sitten tehty vähän jotain muuta kuin vaan istuttua koneen ääressä tänään. Ja muuten tää mun soittolista, sama mitä te kuulitte vähän sen silloin aiemmin kun tein kotitreeniä. Tää löytyy myös mun YouTubesta soittolistana nimellä My Playlist for Training. Et jos teet kiinnostaa vähän tarkemmin katsoa, että mitä mä kuuntelen kun mä treenaan. Mä kuuntelen siis tätä niin kuin oikeastaan aina kun mä teen jotain urheilua. Niin sieltä pääsette sitten näkemään jos kiinnostelee. Kävin vielä tuossa loppuillasta Lukasin kanssa maastossa siellä samassa paikassa, missä eilenkin Arkin kanssa, mutta en nyt valitettavasti jaksanut ottaa kameraa mukaan. En sen paljon kummosempaa, että se enää loppupäivästä tehnyt. Että eiköhän olisi aika jo lopetella tää My Week tähän. Vähän ehkä lopahti toi niin kuin intokuvaamiseen tälle loppuviikkoa kohden. Mutta oli ihan hauska silleen kokeilla, että onko tää My Weekin kuvaaminen mun juttu. En vielä tiedä, että tuunko tekemään lisääkin näitä, ehkä joskus. Mutta voitte toki kertoa, mitä te tykkäsitte ja haluaisitteko te näitä lisää. Ei kai tässä muuta. Nähdään seuraavassa videossa niin kuin aina ja siihen asti se olisi moikka! But if you close your eyes